toinen ensimmäinen. Joo, no, lisää mallista. Oo. Mieto on mallista. Ja meillä on varmaan lisää. Tää ei ruveta soittamaan tuolla Saunalahdella liittymällä. Joo. Ei oo radion linjaa enää linjoilla. Ei. Joo, hetki. Joo, Sonera oli aikoina. Sienara. Niin, Sienaraa ja Jääppän. Mitä ne oli, Brasil. Filippi-pimpi-pimpines. Joo. Mikä kato, sillä on nahkaformuloita. Joo. Kaksi vähän isompaa, yksi on vähän pienempi. Niin, oli laitumella. Joo, mitä niitä olikaan niitä automerkkiä? Volvo oli. Volvo ja... Ferrari. Joo, sitten oli Mitsubishi. Mrs. Bushis. Joo. Ja sitten mitäs sitten muita? Sitten oli Japani ja Jääppän. Ja sitten Kanada on Tienadaa. Ja sitten sitten oli näitä Filippiinit oli Filippiines, mikä se oli. Joo. Ja Brasil. Siinä oli koko maailma. Joo. Sen teacher mukaan, että... English language teacher. Niin, ulkomaan. Varmaan afrikkalainen opettaja siinä opetti. Patalappu päässä. Niin, koko maailma on siinä neljä valtiota. Mekin mennään Tsienadaan! Se on muuten hieno maa se Sienada. Joo. Mukin menee, vaan kyllä maailmanmatkaa. Ja mä en oo ollut varmaan muuta kuin Jepu ollut. No, on mennyt vähän käynyt muuallakin. Nurmo, Koura ja Roars. Joo, kyllä mä keikkareissun on tullut Suomia reissattu ympäri, sen melkein 1000 keikkaa, mutta ei muuten ole kyllä tullut ulkomaillakaan kauheasti oltu. Ei ole niinku, oli yksi kaveri töissä aikoinaansa sitten se lähti kanssa, nuori sälli oli. Joo. Tampereella ja sen isä oli kirjailija, tämä dekkarikirjailija. Seppo Jokinen. Joo. Seppo poika sitten. Se lähti reissaamaan. Se meni ensiksi Irian pikajunalla, lähti Venäjällä sitten tuonne Aasian suuntaan ja sieltä sitten haikku ja sitä kautta sitten Aussiihin. Joo. Ja tyyliin näin. Joo. Kyllä reissaaminen ihan kivaa on, mutta se vaatii just että... Pitää sulla olla vähän pelimerkkiä vähän enemmän, mitä tässä nykyisen rahatilanteessa on. No joo, kyllä. Joo, tosiaan, itse ei ole tullut oikeastaan käytä muuta kuin Rooroksella ja Tallinnassa sitten Göteborgissa Tukholman oli aikoinaan. Lippuriski keikalla Virolla. Siellä. Muun muassa, joo. Lavaarvet hankkeet oli. Se oli hyvä keikki kyllä ja ikimuosta. Kyllä niinku... Muistan kun sä... Toimitettuaan ensimmäisen kerran. Mutta niin. Ei jumalauta. Sinä jäi jopa vihan verottajallekin vähän rahaa. Joo. Joo, ei se. Ei ollut kyllä häävikeikka. Joo, mutta niitä... Tässä...
Ja sitten joka hitten elämässä on niitä hyviä hetkiä ja niitä ainakin toki mulla ainakin vähemmän, mutta sitten niitä huonoja hetkiä, niitä onneksi ja vastaavasti tasapuolisena on paljon niin saatana paljon. On viikon loppu eessä taas. On viikon loppu mennääs taas. On viikon loppu eessä taas.